Joo, hyvät ystävät, mennään sitten tänne roomalaiskirjeen, varsinaisesti roomalaiskirjeen seitsemännen luun tekstiin. Ja otan teille nyt semmoisen käännöksen, joka on tehty siis alkukielestä. Ja tässä on sellainen ongelma, minkä takia te olette varmaan joskus roomalaiskirjettä lukiessanne välillä, niin kuin mulle moni on sanonut, että putoo kyllä kärryt, että mitä se Paavali oikein tarkoittaa. Ja koska romalaiskirje kalattalaiskirjen ohella on tämmöinen kristinuskon eri suuntien, sanotaanko semmoinen pravuuri, mistä ne opit yleensä otetaan, niin se johtaa siihen, että siellä on aikamoista selkkausta sitten, että niissä käännöksissä, kun yritetään todistaa sitä omaa oppia, että se on oikea, siinä sanotaan just niin. Mutta se ongelma siis romalaiskirjeessä on, joka me yritän tässä käännöksessä nyt ö, alkutekstistä korjata, on se, että siellä on oletuksena aina, että ihmiset ymmärtää, mistä puhutaan, eikö niin? Jos siellä puhutaan kasteesta, niin ei sitä koko ajan hoeta, että tämä on nyt kaste. Eikä siellä nyt sanota koko ajan, että te, te oikeasti olette kuollut kasteessa, vaan, Kuvaannollisesti, vertauskuvallisesti, koska jokainen sen ymmärtää, eikö niin? Kun ne on siinä kuuntelemassa ja ne on kastettu, niin hengissä ne on vielä. Niin Nyt kysymys on siitä, että kun näitä käännetään kirjaimellisesti tai teologisesti, niin niistä tulee pakosti aika hankalia ymmärtää, koska ymmärrätte, jos tekstissä ei sanota sitä, mitä yritetään sanoa, niin hankalaksihan se menee kun se sinne vännetään ja se tuntuu niin kuin, ja sitten se aiheuttaa sen, että, että, niistä tulee välillä epäjohdonmukaisia niistä lauseista. Kun mä menen nyt tätä käännöstä, niin tämä ei ole tarkoitus, että tämän olisi suomen kielen maisteri laittanut hyvälle suomen kielelle, koska sitä se ei alkukielikään ole. Se alkukieli, mitä meillä on, siis tässä käännöksessä on otettu huomioon kaikki mahdolliset versiot, jos joku haluaa aramealaisen, niin sekin on huomioitu tässä arameankielisen version. Mutta siis se pointsi on kuitenkin se, että siinä muodossa, mitä meillä roomalaiskirje on, niin se on ikään kuin puhekieltä. Sieltä puuttuu sellaisia muotoja, mitä kirjallisesti on. Eikö? Kun minä tässä puhun, jos te otatte ylös, niin se on vähän erilaista kuin jos mä kirjoittaisin teille tekstiä. Ja se on ymmärrettäväksi. eikö niin? Jos Paavali lähettää kirjeen ja se on vaikka papyruksella, Paavali itsehän on siis teltan ja se tehtiin yleensä nahasta. Jotenka siis tavallaan hänellä on mahdollisuus ollut ääritilanteessa käyttää jotain pergamenttia, mutta siitä huolimatta se ei ole kovin todennäköistä. Käytti hän sitten mitä tahansa, mutta papyrosta se yleensä oli, niin papyrus oli haurasta. Jotenka jos te lähdette merimatkalle tai minne tahansa, niin siihen tuli reikiä ja yleensä se tuhoutui. Jos kuningas lähetti tai kenraali käskyn rintamalle, niin se sanan saattaja sai, sillä oli nimikirjoitukset, sillä oli tunnistaminen, että hän on keisarin tai kuninkaan tai paavalin lähettämä, eikö niin? Ja se varautui siihen, että jos viholliset ottaa kiinni, niin se poltti tai söi, jos ei muu auttanut sen käskyn, että ne ei saa oikeita käskyä. Ja se suullisesti, jos se hengissä selvisi, niin sitten se suullisesti kertoi mitä. Ja näin ollen romalaiskirjekin on selvästi suullisena perimätietona mennyt eteenpäin, kunnes se lopulta on kirjoitettu kirjalliseen muotoon. Mutta muistakaa, että silloin kun se on mennyt suullisena, niin tämän lähettilän sanan saattaja, niin sen piti olla siis angelos, on lähettilä. Se ei ole enkeli siinä merkityksessä, kun te olette tottunut, vaan tämä, mitä me sanotaan enkeliksi, on Jumalan lähettiläs. Ja Paavali sanoo Jeesustakin tässä merkityksessä, Jumalan lähettiläs ja äh, angelokseksi. No joka tapauksessa niin se pääasia pitää olla oikein, eikö niin? Siis siinä muuttuu jotain muotoja, mutta se itse asia ei saa muuttua. Se on tärkeää. Ja nyt sitten, kun tätä puretaan, tätä roomalaiskirjettä, niin siihen käännökseen on pakko lisätä, oli ne sitten hienoa suomen kieltä tai ei, niitä termejä, jotka on sen taustana. Että esimerkiksi jos siellä sanotaan, että, että me tulemme teurastetuksi, niin ei se ole sama kuin, että on tuhottu. Eikö niin? No, me mennään kohta, kun me mennään siihen kohtaan. Eli ne sanat on tarkkaan valittu. Ne, jos Paavali puhuu juutalaisille, ne tulee juutalaisesta kirjallisuudesta, vanhasta testamentista juutalaista kirjallisuudesta, rappinistisesta kirjallisuudesta. Jos hän puhuu ei juutalle pakanolle, se tulee pakana filosofiasta. Esimerkiksi stoalaisuutta, ei mikään viittaa, että Paavali tarvitsee olla mikään stoalainen, mutta hän käyttää stoalaista kieli kuvaa harniskaa ja mielen lujuutta ja tässä ei anneta periksi, eikö niin? Koko idea on se, että Jeesuksen seuraajat on sellaisia, jotka ei anna periksi. Ei rupea ruikuttamaan, vaan käy vie Jeesuksen sanomaa, joka on, että Jeesuksessa tulee pelastus, eikö niin? Että Jeesus voi ainoastaan viedä isän tykö. Oletteko samaa mieltä? Niin, ne ei siinä nyt, että oi kauheita, kun mä haluaisin kertoa tätä. Vaan nyt Jeesus pelastaa sinut, eikö niin? Se on ihan mielenlujuus. No niin, nyt mennään siihen seitsemänteen lukuun ja mä valitettavasti en pystynyt heijastamaan teille sitä, että, mutta te olette niin tarkkoja, että kun porkkanat, että te muistatte kaiken ulkoa. Eikö, se niin kerrotakin, että, että tämmöisissä alkukantaisissa ihmiset muistaa kaiken ulkoa? No, te tiedätte, se on tutkittu, että nimenomaan ei muista. Alkukantaisissa suullisissa kulttuureissa kertomus aina muutetaan. Siis sisältö voi olla, mutta sitä ymmärrät, se on tylsä. Jos te meitte kertoo naapurille juorun, niin se on jo tyylsä. Jos se, on sama juoru, niin pitää vähän muuttaa, niin jo rupeaa kiinnostamaan. No niin, leikki leikkinä. No niin, sitten mennään. Roomalaiskirje, seitsemäs luku. 71. Paavali aloittaa näin. Vai ettekö käsitä, veljet? Te varmaan olette vähän ihmetellytkin, että miksi siellä puhutaan veljistä ja näin poispäin. Se tulee kohta ilmi tässä kontekstissa. Eli toisin sanoen kohta, kun mennään tähän toiseen lukuun, niin tässä rupeaa teille selkeämään se, mistä mikä on juutalainen näkemys, ja se on jonkin verran myöskin kreikkalais-roomalainen näkemys tietyillä sovellutuksilla, mutta ei, se ei ole niin vahvasti, kuin se on juutalainen näkemys miehen ja naisen välisestä suhteesta ja miehen tehtävästä ja naisen tehtävästä. Vai ettekö käsitä veljet, eli siis miehiä puhutellaan? Eihän naiset lukeneet kirjoituksia, vaan he teki niitä kotiaskareita ja huolehti ja tuota, niin, roomalais, juutalaisessa äiti oli jollain lailla mukana lasten kasvatuksessa, mutta opillinen kasvatus tuli miehiltä, eikö niin? Ja taas sitten kreikkalaisessa maailmassa naiset oli semmoisia, että eihän niitä päästy sotkemaan poikia, ne kasvatti laps, ää, tytöt. Poista piti tulla taistelijoita, rohkeita miehiä, jotka, jotka tuota, ei pelkää. Ja, ja, sen takia ei niitä äitille annettu. Äiti olisi sanonut aina, että älä nyt vaan mene sinne sotaan ja älä tee sitä. Niin sen takia nämä pojat kasvatti, orjat kasvatti ne. Orjat oli opettajia. Ja sitten oli vielä se, kun niistä tuli ö, kreikkalaisten roomalaismaailmassa ajateltiin, että nämä lapset, niin ne, jos ne oli varakkaita, niin ne pilalle hemmoteltiin. Niin nämä on toki omaisuuden, Otti Otto pojan, orjan tai jonkun ja hän tosille kaiken. Se jatkoi sitä suun tarinaa. Esimerkiksi Julius Caesar. Hänellä oli ihan oikeakin poika, mutta ette te hänestä tiedä mitään. Mutta Augustus oli hänen Otto-poikansa. Ja se, hänestä tuli keisari. Ja muistakaa tämä kuva Jumalan poika. Kun keisarista tuli Jumala, niin hänen... Pojastaan. Oli se Ottopoika tai muu, tuli Jumalan poika. Siis tämä termi, mitä Luukas käyttää, ja apostolien teot, se on keisarikultin terminologiaa. Ja, ja se on niin taustana. Eli muistatte nyt, ettei Jeesus ole vain joku keisarin poika, vaan Jeesus on meille kaikki kaikessa, eikö niin? Ja Jeesus ei ole vain vapahtaja, mikä ihmeen vapahtaja. Ja mistä hän vapahtaa? Huh. Ei ainakaan kuolemasta, kun kerran kuollaankin, ellei tule hakemaan välillä. Vaan, vaan kysymys on siitä, että roomalaiskirje 3.21.26 kertoo sen, että Jeesus on tehnyt jotakin, joka on aivan ainutlaatuista. Koska siellä, kun uhrattiin, muistatte, niin eläinuhri oli vain yksi uhrimuoto, siellä oli kukkaset kävi ja vilja kävijä. kyllä te tiedätte, niitä uhria oli moni. Mutta se uhri varsinaisesti oli se, kun uhri savu, se uhri savu, kun se kohosi Jumalalle, niin se meni Jumalan kunniaksi. Ja, eikö niin? Se oli se uhri. Ja nyt sitten juutalaisuudessa oli se vielä tämmöinen, että se eläinuhria käytettiin sillä tavalla, että sen päävaltimon rappi, hienosti sen pani poikki, että tuli runsaasti verta. Ja se veri pirskoteltiin uhraaja ja papisto ja temppelin päälle niin, että se uhri olisi kelvollinen. Se tavallaan pyhitettiin. Sieltä jäi naiset, lapset pois. Ei ne ollut kelvollisia. Siis monet vanhemmat juutalaiset opettajat jopa näki, ettei naiset minnekään pääse. Ne jää sinne. Ja naisethan oli miehen omaisuutta. Karja, naiset, Omaisuutta. Jotenka se, miten miehelle kävi, niin se vaikutti siihen naisenkin kohtaloon. Ja nyt sitten, kun Jeesuksen veri, niin sitä ei pirskotettukaan temppelissä. Sen tajuaa varmaan tompelikin. Ei ollut temppelissä, vaan temppelin ulkopuolella. Niin, että se meni kaikkien meidän päälle. Ja se tarkoittaa sitä, että silloin, Meidät kaikki on puhdistettu Jumalan valtakuntaa varten. Ja tämä on täysin mullistava ajatus. Eikö? Se ei tarkoita, että me sillä automaattisesti pääsemme sinne Jumalan valtakuntaan, vaan se on valmistettu. Eikö? Ja Jeesus on mennyt sinne Isän tykö. Ja juutalaisuudessa tällaista ajatusta ei ole, vaan ihminen on siellä se paha. Ja kun ihminen kuolee, niin korkeintaan. Nykyisiä ainakin opettaa, että ehkä se on semmoinen vuosi. Ihminen joutuu menemään niin kuin tulee väli, kun Jumala rusikoi sitä ihmisen pahaa äh, lihaa ja kuolettaa sen. Ja se on kauhea paikka. Ja ajatelkaa nyt itse. Jos te kuolette ja olette kunnon juutalaisia ja uskotte tuohon, niin teitä odottaa kauhea kärsimys. Ei kuulosta kivalta. Sen takia suurin osa juutalaisista ei tämmöisistä asioista paljon välitäkään eikä halua miettiä semmoista, mitä tapahtuu kuoleman jälkeen. Mutta nyt jos me ajattelemme sitä, että tässä tapauksessa kaikki on valmistettu ja, ja Jeesus on valmis viemään meidät sinne kotia, mutta mennään siihen nyt sitten myöhemmin uudelleen. Vai ettekö käsitä veljet, eli hän puuttelee miehiä, koska miehet on ne, jotka on hengellisesti vastuussa ei naiset. Miehet, aina jokaista naista varten piti olla mies, joka on sen niin kuin päänä, eikö niin? Ja sen takia Paavalillakin on naisia mukana, joidenka päänä hän on. Ja sen takia ne naiset on neit syitä, että Rooma, kun hän huhuja oli, että Paavali on joku elostelija, sehän tiesi tämän. Ja varmaan siellä hänen vastustajansa, oletteko huomannut, vastustajat yleensä aina keksii jotakin mukavia mielestään mukavia juttuja. Niin kun oli neitsyitä, niin joka satamassa voitiin tarkastaa, että neitsyt on, ettei ei Paavali ole koskenut. Aika nerokasta, eikö totta? Siis hän ottaa nimenomaan sen takia neitsyitä, ettei ei päästä häntä syyttämään mistään sopimattomasta. Vai ettekö käsitä, veljet, sillä minä puhun nyt niille, jotka tuntevat juutalaisen lain. Käännöksistä tähän on yleensä jätetty lain. Etteikö se ole ihmetellyt? Koko ajan höpötetään laista, mikä laki? Eihän pakanoilla mitään lakia ole. Eihän meillä ole kuin juutalainen laki. No on siellä se Nouan seitsemän käskyä, <laughs> mutta, tuota, mutta se ei nyt kovin pitkä laki ole. Eli varsinaisesti tässä käsitellään nyt juutalaista lakia, koska pakanoille se laki on sitä, mitä joku johtaja päättää. Se on nyt näin. Ja nyt tehdään näin. Ja juutalaisen lain, jotka tuntevat juutalaisen lain, että juutalainen laki hallitsee ihmistä niin kauan kuin hän elää. Siis kuolemassa laki ei enää ole voimassa. Mutta siihen asti se on voimassa. Niinhän Paavali kirjoittaa. Oletteko samaa mieltä? Ei sille nyt vaan voi mitään, niin Paavali kirjoittaa. tai ei ole minun keksintöni. Sitten 7.2. Nythän menee erikoistapaukseen. Esimerkki. Sillä naimisissa oleva nainen on sidottu miehensä. Nyt tätä, jos ei lue sitä oikeassa kontekstissa eikä ymmärrä, mistä on kysymys, niin voi mennä ihan metsään. Sillä naimisissa oleva nainen on sidottu miehensä, ellei mies anna naiselle erokirjaa. Sen jokainen tietää siis. Mies on ainut, joka voi antaa erokirjan, koska se tarkoittaa sitä, että mies siirtää siitä naisesta vastuun toiselle miehelle. Eikö niin? Jos te kuolette, niin teidän veli esimerkiksi ottaa sen vaimon vastuulle tai joku muu. Aina joku mies huolehti, siis tässä, tässä ei nyt ole vaan sitä, että pomottaa, vaan vastaa taloudellisesti ja kaikella tavalla siitä naisesta. Muistakaa, nyt me on raakaa aikaa, jossa naisille voitiin tehdä ihan mitä vaan. Jos ne oli orjia, ei ne voinut sanoa mitään. Jos ne oli naimisissa, ei ne voinut sanoa mitään. Uskokaa nyt, se oli ihan, mies omisti naisen. Ei, ei se nainen voinut kieltäytyä mistään niin nykyisiä, voi varmaan tehdä. Eli mies anna naiselle erokirjaa niin kauan kuin mies elää. Siitä tässä on kysymys. Eli jos mies ei ole annet, antanut erokirjaa, niin nainen on sidottu siihen mieheensä niin, että se mies huolehtii siitä. Eikö niin? Älkää vaan lukeko sitä pahoinpäin, vaan siinä on semmoinen hyväkin näkökulma. Mutta jos aviomies kuolee, niin aviovaima on vapautettu tästä juutalaisen lain määräyksestä kaikissa tapauksissa. Oliko vaikeaa? Tiedätkö, tästä on nyt tehty kaiken maailman juttuja, että jos joku esimerkiksi nainen eroaa jostakin miehestä tai jotenkin toisinpäin, niin, niin tämä mies on sitten sidottu tähän vaimoon, kun se saa mennä uusiin naimisiin, ja aivan höpötyksiä. Ensinnäkään ei nainen voinut antaa erokirjaa ollenkaan näissä, näissä raamatun aikana, eli, eli ei se sovellut siihen ollenkaan. Ja kysymys on aivan eri asiasta. Nyt on kysymys siitä, että ketään naista ei jätetä heitteille. Vaan on muistatte, se, se, siellä oltiin elämästä ja kuolemasta tapeltiin kaksi vuotiaana keskimäärin tavallinen duunari kuoli. Se oli niin raaka. Ei ollut terveydenhoitoa, ei ollut ruokaa kunnollista, joudut raatamaan. Se oli hirveätä aikaa ne on ihmisten kannalta. Sitten ruomalaiskirja 7.3. Samoin aviomiehen vielä eläessä, ellei siis aviomies ole antanut sitä erokirjaa. Jos vaimolla on suhde toisen naisen Aviomiehen, niin naista tulee, nainen tulee julistaa aviorikkojaksi. Se on se sana aviorikkoja, tai te olette kuullut siitä rumempiakin sanoja, mutta sama asiahan siinä on kyseessä. Mutta jos aviomies kuolee, niin aviovaimo on vapaa tästä laisten kohdasta, eikä nainen ole silloin aviorikkoja, vaikka hänellä sen jälkeen on suhde johonkin toiseen mieheen. Nyt tämä suhde tarkoittaa. Ö, te ette tykkää sanasta huoltosuuden, mutta, mutta se tarkoittaa sitä, että joku toinen mies huolehtii tästä naisesta. Se on se Jumalan sanan idea, eikö niin? Ja Paavalin idea. Ei tässä nyt olla niin oleminaan diktaattoreja, vaan kysymys on siitä, että huolehditaan olosuhteissa, jossa naisen asema oli todella ahtaalla ja vaarassa. Siis hmm, tämä on nyt vaikea teidän tietysti ymmärtää tai hyväksyä, mutta lähes kaikki naiset raiskattiin. Siis aviomiehetkin raiskasivat niitä ja niin poispäin. Nykytermeen, eikö niin? Muistakaa, että aviovaiman raiskaaminen on tullut rangaistavaksi vasta hiljakkoina. Ja vielä on maita, joissa se ei ole. Anteeksi nyt tämä sivuulma, mutta te ymmärrätte naisen aseman heikkouden. Ja tästä taustasta te ymmärrätte, että osa Jeesuksen seuraajista, osa näistä, joille Paavali kirjoittaa ja se tulee esille täällä rivien välissä, niin nämä naiset, samoin kuin orjat, kokee, että Jeesus on nyt vapauttanut tästä miesten ylivallasta. Eli tulee semmoinen oppi, joka on raamatun ulkopuolissa teksteissä lähes kaikkialla yleinen oppi, mutta sitä ei ole raamatun teksteissä, mutta että vaan mainitsen sen, että naisesta tulee, kun hän tulee Jeesuksen seuraaja, Jeesuksen morsian. Hän voi olla edelleen naimisissa, mutta hän on seksistä, seksi orjuudesta vapaa, jos hän on lapset synnyttänyt. Niin te ymmärrätte, että tämä oli yksi tekijä, joka johti kristinuskon naisistumiseen, kunnes sitten kirkoniset pisti homman puikkoon. <coughs> mutta siinä meni kuule monta sataa vuotta. 160 kaksi kuuluisaa naisprofeettaa 70 prosenttia kristikunnasta hallitsi. Ne naisprofeetat. Ja silloin Origenes löi nyrkin pöytää, että nyt akat hiljaa. hän kirjoitti tuota, muun muassa Johanneksen evankeliumiin kolme osaa, tai oikeastaan sitten neljänkin osa, mutta joka tapauksessa, jossa hän sitten selittää asiat niin, että, että mutta siinä meni miehiltä monta sataa vuotta, että se homma saatiin kunnolla. Puikkoihin ja naiset hävisivät sitten näistä johtavista asemista. Ja muistakaa, esimerkiksi Johanneksen evankeliumissa on sellainen mielenkiintoinen kohta, että te olette kuulleet, että sitä puhutaan Johanneksesta. Okei? Se alun perin on niine, joka on Maria Magdalenan tuota, peiten Ja Johanniine. Ja nyt kun nämä kirkoniset fiksuina teki muutoksia, eli se muutettiin maskuliiniksi tämä opetuslapsi, jota Jeesus rakasti, niin, niin ne töppäs. Katsokaa, kun, jos te muutatte maskuliiniksi, niin kaikki pitää olla maskuliin. Nyt se on maskuliinia ja feminiinia ja sekas. Jotenka me voimme nähdä, historiassa, milloin tämä muutos tehtiin, kun ei ne pojat osanneet tehdä sitä kunnolla, niin valitettavasti siinä pääsi niin käymään. Mutta joka tapauksessa siis se tarkoittaa sitä, että lähde Johanneksen evankeliumiin tietyllä tavalla oli Maria Magdalena, niin ainakin voisi päätellä. Mutta oli nyt niin tai näin, se ei muuta sitä asiaa yhtään mihinkään. Eikö niin? Johanneksen evankeliumin sisältöä se ei muuta. Kuka, lähde? Sitten päinvastoin, jos se on niin läheinen lähde, niin sittenhän se on aika merkittävä todistusvoima sen Johanneksen evankeliumin merkityksestä, eikö niin? No sitten, 7.4. Samalla lailla, veljeni, tekin kasteessa kuvannollisesti kuolitte. Ne kääntää yleensä, että tekin kuolitte. Ka ei puhu kasteesta mitään eikä kuvannollisesta kuolemisesta. Kasteessa kuvanollisesti kuolitti juutalaiselle laille, koska siinä on määrätty laki. Suomen kielessä on tämä ongelma, että kun meillä ei ole määrättyä artikkelia, niin Paavali ei puhu yleisesti laista, vaan hän puhuu määrätystä laista, eli jostain lain käskysanasta, tai määrätystä, eli siitä alkuperäistä rikkomuksesta, kun ihminen halusi oman tahdon, joka eroo Jumalan tahdosta niin silloin te ymmärrätte. Mutta suomen kieleen tätä on vaikea, niin mä oon lisännyt sitten välillä, että määrätty laki. Juutalaisen laille Kristuksen ruumiin kautta niin, että teillä voisi olla yhteys toistenne kanssa. Eli Paavali napäyttää, kun ne riitelee keskenänsä, siellä on täysissä ilmisodasta. Minä en kyllä tuu samalle hiekkalaatikolle, eikö anteeksi, samaan ruokapöytään teidän kanssa. Niin Paavali yrittää sanoa, että koko Kristuksen työ oli se, että hän halusi yhdistää teidät, että te voitte olla yhdessä toistenne kanssa. Että te voitte olla hänen seuraajiaan. Mikä se seuraajajoukko on, joka on jakaantunut kymmeneen eri ryhmään ja jokainen menee jonnekin suuntaan? Muistatko Paavalikin vinoille, että yksi on Paavalin, yksi on Apolloksen, ja joku on vielä Kristuksenkin ryhmässä. Niin tästä on kysymys. Hänen kanssaan, jonka Jumala nosti kuolleista, Siis tarkalleen ottaen tämä ei tule näissä käännöksissä esille, mutta te ymmärrätte, että se on kuoleman paikka. Haades tai genna, sitä käytetään sanaa tuonella. me vanhemmat tottuneet sanaa helvetti, niin? Niin joka tapauksessa oli se mikä se sana tahansa, niin sinne kuolut meni. Älkää nyt suuttuko, mutta se on rannatukin näkemys, että te jos kuolette, niin te menette nyt sinne toiseen paikkaan. Mutta sitten Jeesus tulee hakemaan. Ja Paavali yrittää sanoa, että älkää nyt pelästykö, että kyllä sieltä tullaan hakemaan. Ja että uskovalle se kennakin, tai haadas, joka se on kreikaksi ja kenna, kenna hebreaksi, niin se ei ole niin kauhea paikka, koska tietää mitä on tulemassa, ettei jää sinne. Se on tylsä paikka vanhan testamentin mukaan, mihinkä, minkä ihminen joutuu. Hänen kanssaan, jonka Jumala nosti kuolleista, siis sieltä kuoleman paikasta, niin että voisimme kantaa hedelmää Jumalalle. Eikö niin? Tässä on tarkoitus, että me kannetaan hedelmää, eikä riidellä keskenämme ja viisastella ja pomota toinen toisiamme, vaan meidän pitäisi palvella. Paavali käyttää itsestään termiä, joka on, joka on duulos ja, ja se on käännetty palvelija, mutta se ei ole palvelija, vaan orja. Meidän pitää olla Jeesuksen orja. Oletteko te kuullut, että joku saarnamies haluaa, että julistat että mä oon, mä oon, Jeesuksen orja, mä oon teidän orja. Ei ihmisten orja, vaan, ihmisten, ö, vaan ö, ihmisten, orja, mutta orja Jeesuksen kautta. Eikö niin? Jos Jeesus pesi opetuslasten jalat, niin meidän sanajulistujenkin pitäisi pestä, ainakin on kuvainnollisesti, olla valmis pesemään teidän jalkanne. Nyt monet sanajulistajat pesee vain käteensä pilatuksen tavoin. Anteeksi, nyt vaan. No niin, 7.6. Mutta nyt kun meidät on kasteessa kuvannollisesti vapautettu, siis muistakaa, Paavali ei vapauta, niin kuin se tulkitaan, kokonaan juutalaisesta laista. Muistakaa, juutalaista laki on kymmenen käskyäkin. Kai te hyväksytte kymmenen käskyä? Onko joku, joka ei hyväksy? No niin, eli ei ole kokonaan vapautettu juutalaisesta laista. Mutta kuvainnollisesti kyllä on, eikö niin? Kun siinä vanha ihminen, kun kuolemassa vapaututaan laista, niin näin kuvainnollisesti, vertauskuvallisesti se on tapahtunut. Olen kuvainnollisesti kuolleita sille, mikä ennen sitoi lihaamme, niin että me voisimme palvella orjina, ajatelkaa se on orja, ei palvelijoina vaan orjina, uudistuneessa mielessä eikä vanhentuneessa kirjaimellisessa juutalaisen lain tulkin. Tässä on nyt se ongelma. Eli uudistunut mieli on sellainen, joka hakee sitä juutalaisen lain sellaista tulkintaa, joka lähtee rakkaudesta, eikö niin? Se ei tarkoita sitä, että jos siellä sanotaan, että älä varasta, juu juu, no mennään saa nyt sitten varastaa, kun mä oon Kristuksessa. Ei, vaan se laajentaa sitä, niin kuin Jeesuskin tekee, muistatte laajentaa. Eli kaikkelainen toisten ihmisten hyväksikäyttö on väärin. Eikö? Jos mä tässä joka toisessa sanan sanon, että muistakaa laittaa sitten rahaa sinne tilille, <laughs> niin, niin, se on sitä amerikkalaisuutta, mutta ei, ei se sovi mitenkään Jeesukseen. Luuletteko Jeesus, joka, hei mulla on pankkitili, tuolla pankkaa rahaa sinne tai paali. Ei semmoisesta ole tietoakaan, eikä se kuulu siihen. Rahaakin tarvitaan, mutta me emme saa tehdä sitä, että ihmisiä käytetään hyväksi. Siinä on se kohtuus ja oikeus. Sitten esimerkiksi me tehdään niin Israeliystävissä, että jos joku tulee soitto, että se, oli, se ei ymmärtänyt, mitä hän teki ja lahjoitti sanotaan kuukauden palkkansa, niin me annetaan se takaisin. Ei, ei, ei me voi tehdä sitä, että ihmiset eh, antaa sellaista, mikä sitten johtaa heidät itse vaikeuksiin. Eihän se ole tarkoitus. Sitten 7.7. Mitä meidän sitten tulisi lausua, sanoa, Se on, kummat, kummatkin on mahdollisia siinä. Onko juutalainen laki syypää syntiin tähän rikkomukseen? Siis muistakaa nyt, kun puhutaan synnistä, niin siinä tarkoitetaan yksittäistä syntiä, mutta myöskin sitä alkuperäistä syntiä. Kun Jumalahan sanoo, antoi yhden käskyn, äläkää syökö sieltä, ja nyt eh, ihminen söi tai koskettako sitä, niin onko nyt siis Jumala syypää, eikö niin? Siitähän tässä on kysymys, kun hän sanoo, että ei. Ei varmastikaan, sanoo Paavali. Siitä huolimatta, etten tiennyt määrätystä synnistä, rikkomuksesta, kuin lain kautta tai sen perusteella, sillä en tiennyt, että esimerkiksi toisen, mä laajennan tätä, toisen omaisuuden, tai oman haluaminen tai, him, oman haluaminen tai toisen omaisuuden tai toisen oman haluaminen tai himoitseminen on synti, koska se on se sana. Se on käännetty himo, mutta se sana on se sana, joka on siinä käskyssä, että älä himoitse toisen omaisuutta, Eikö niin? niin? Niin se pitää ymmärtää se kokonaisuus. Ennen kuin luin ja kuulin laista, älä anna lihan himoille valtaa, Hengen sijaan siihen pitää lisätä se, koska nyt tässä on liha ja henki taistelussa. Pakanamaailmassa se liha ei ole niin kuin mikään ongelma, koska henki on siellä voimassa. Jos te olette kunnon orakkeli, niin jää, vaikka te tekisitte mitä syntiä, niin ei sillä ole mitään merkitystä, koska te olette valittu. Jos henki on valinnut teidät, te saatte tehdä ihan mitä. No niin, mutta näin ei siis Paavali opeta. 7 mutta kun synti löysi mahdollisuuden tulla esille, paljastua, alkoi synti, rikkomus, tehdä työtään minussa kaikilla lihallisen himon asteella. Siis tämä on ihan kauheata. Siis se Paavali siis haluaa sanoa, että meillä on koko ajan juuri tämä aste, että se asteittain pahentuu. Meillä on taipumus kun meitä kielletään, niin me, kun me lähdetään rikkomaan, niin ei se raja menee, kulkaa koko käsi, ei vaan pikkusormi, käsi ja kohta koko ihminen. Sillä ilman, että laki osoittaa synnin, niin synti on kuollut, eikä mikään osoita syntiä. Eikö niin? Voisin kääntää sitten, jos nyt haluatte selko Suomella, sillä, ei laki, sillä ellei laki osoita syntiä, niin synti on kuollut. Eli mikään ei osoita syntiä. Mutta kuitenkin tämä asia varmaan ymmärsitte. 7.9. Nyt joudun siis toteamaan. Silloin kun elin tietämättä laista, olin laista erossa. Niin kun, laki, kun lain käskysana tuli, minulle selvisi mitä laki vaatii tai edellyttää, niin synti virkosi minussa jälleen eloon. Siis jos Paavali on oikeassa, niin te ymmärrätte miten vaarallista elämää me vietetään. Ja itse asiassa, jos te katsotte tätä maailmaa ja välillä ehkä itseännekin, niin tämä vaara on koko ajan olemassa. Että me edetään kaksoisroolia. Toinen on se, että me esiintytään, niin kuin me periskuvaa, mutta sitten kun tulee bisnekset, niin jo, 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 jo. Hoidetaan tämä homma. <laughs> niin kuin mulle on aika moni juutalainen tai ei-juutalainenkin sanonut niin messiainen kuin ei-messiainenkin, että Irkka ja myöskin kristit. Lopetetaan nyt puhuminen niistä hengellisistä jutuista, niistä raamatujutusta. jutuista. Mennään nyt oikein siihen asiaan, siihen bisnekseen. Niin tämä on se, joka houkuttaa ja koukuttaa meitä. Eikö, ei, mä, siis eikö Paavali puhu asiaa? Siis tämä on meille ihan hyvin tänä päivänä soveltuvaa, niin kuin se sopii sinne roomalaisille, koska meillä on se sama liha. 70. Mutta kun kasteessa kuvannollisesti kuolin, ja minulle selvisi, että käskysana, joka annettiin elämäksi, niin nyt se osoittautuukin minulle kuolemaksi. Pannaan vähän parempi käännös siis suomenkielisesti. Mutta kun kasteessa kuvanesti kuolin, niin minulle selvisi, että käskysana, joka annettiin elämäksi, osoittautuikin minulle kuolemaksi. Siis tämä käännös oli parempaa suomea, se käännös, minkä mä olen, se on suoraa alkukielestä, koska se alkukieli, siellä on lisäsanoja ja se on vähän toisenlaista. Jos ollaan uskollisia sille tekstille, niin se ei ole välttämättä hyvää suomea. Niin kuin, muistatteko tuon Aapeli Saarisalon? Mun isä luki Haapeli Saarisalon Uuden testamentin käännöksen ja mun isä on hyvä Ruotsissa, niin se luuli, että Haapeli Saarisalo on ruotsin kieli, niin kuin se vaikutti niin ruotsinkieliseltä käännökseltä, vaikka se oli suomea. Mutta koska hän yritti tarkasti kääntää, niin se ei ollut sujuvaa suomea. Niin te ymmärrätte, mitä vaara on, kun tehdään käännöksiä, että joku vielä kääntää, joka on jo teologiolla, joku idea, miksi hän kääntää, taustaryhmät vaatii, että käännetään näin. Ja sitten siihen tulee suomen kielen maisteri, joka ymmärrä yhtä höläystä sitä alkukielestä ja tekee sitä hyvää suomea. Niin siinä on se vaara, että se alkuperäinen merkitys vesittyy tai muuttuu. 7.11. Sillä määrätty rikkomus synti, löydettyään käskusanan kautta mahdollisuuden osoittautua synniksi, ja siten houkuttaa minut petokseen, pettää minut. Siitä Paavali käyttää siis tätä. Se on siis, että kun me tehdään syntiä, niin me petetään itsemme. Eikö aika mielenkiintoinen asia? But eikö se näin ole? Ja sen kautta se, nyt on kauhea sana, teurasti minut, johtavalla minut kuolemaan. Siinä on teurastaa sana. Siis se tuntuu ehkä meistä vieraalta, mutta ajatelkaa tosiaan. Eli. Se laki tavallaan teurastaa meidät, kun se osoittaa, että me petämme itse itsemme. Eikö se näin ole? Kova sana, mutta niin se teksti sanoo. 5.12. Se ei ole ehkä nykymuotia, että pitäisi sanoa jotain. Miten se sanottaisikaan nykyisin, että laki kohtasi minuutta jotain kaunista. Että ei se vaan satuta ketään ja pelota. 7.12. Sillä yhdestä näkökulmasta juutalainen laki on pyhä ja käskysana on pyhä ja oikea ja hyvä. Siis yhdestä näkökulmasta. Nyt te ymmärrätte, että kautta kristinuskonkin eri suunnissa tämä on usein tullut niin, että että laki on joko kokonaan pantu pois, että armo on sitä, että ei ole lakia. Onko se, onko se se? Että saa tehdä ihan mitä vaan rikkoa, ne niin onko se sitten armoa? <coughs> en mä ymmärtänyt, ja se pitäisi niin olla. Mutta se, että sitten taas toinen linja, että nyt pidetään kirjo laki ennen mua, syntynyt mua, jälkeen jää, ja joka ikinen juttu, ja joka on siis, muistakaa, nämä lait, niin kuin Ganon, joka siis raamatustakin, niin se on ruomalaiskatonen laki. Raamatusta tehtiin lakikirja, jota Paavi sitten tulkitsee ja Ehkä vähän kardinaalit sinne sitten, mutta se, että ei kannata sinne kardinaalille, eikä niin antaa mitään tehtäviä kovasti, jos sinne töppää, niin se on heti munaus sitten. Ei, ei kannata tehdä sitä. No joo, joka tapauksessa. Siis laki itsessään on pyhä, mutta nyt, koska laki, kun meillä on syntinen liha, jolla on tarkoitus, joka kapinoi Jumalaa vastaan, niin sitä laista tulee meille sellainen, joka osoittaa synnin ja johtaa meidät kuolemaan. Niin kai me nyt ruveta palvomaan sitä, että me päästään että semmoista, joka vie meidät kuolemaan. Eli pava yrittää sanoa, että palvoko sitä lakia, vaan palvoka Jumalaa. Eikö niin? Se laki vaan on annettu sitä varten ohjeeksi. Itse asiassa sehän ei ole laki. Te tiedätte, juutalaisuus, on ohje. Elämän ohje. Ehkä tuo suomalainen sana ohje elämänohje on liian vähäinen, mutta siis se ei ole, juutalaiset ei ymmärrä, instructions. Kuinka moni teistä osaa englantia? Instructions. Siis enemmän kuin ohje, mikä se sana nyt olisi? Siis te ymmärrätte, se on niin kuin opastus siitä, miten pitää elää. Oliko hyvä käännös? Joo, sitä se laki on. Siis se on elämän ohje, sitä se tarkoitus olla. Ja nyt se elämänohje pitää olla niin, että se pelast, pel, perustuu kuitenkin Jumalan tahdon päämäärään, joka on, että me tehtäisiin hyvää, niin itsellemme kuin toisillemme. Sitten 7.13. Mitä siis tämän tähden lausumme? Että määrätty hyvä käskysana aiheuttaa minulle kuolemani, emme lausun näin missään äh nimessä, siis että se käskysana sinänsä aiheuttaisi se kuoleman. Mutta määrätty rikkomus synti, jota se voidaan osoittaa rikkomuksen synniksi, niin sinänsä hyvä laki osoittaa minut kohti kuolemaa niin, että määrätty synti rikkomus voisi osoittautua synniksi kaikilla mahdollisilla mittaustavalla määrätyn tiedon käskyksenä kautta. Eli lain takana ideana on, niin kuin se on Jeesuksella, niin Paavalillakin, että se, siinä on kaikki ne sovellutukset, vaikka tällä varasta älä tapa, niin kaikki ne, Sovellutukset, jotka suuntautuu toista ihmistä vastaan ja itseä vastaan, eikö niin? Eli hyvän aika. Tässä pitää käyttää Sitä olisi järkeä. eikö niin? Siis ei, ei, et, ei, ei se ole niin, että älä tapaa ja vihollinen tulee ja tappaa sun naisen, vaimos ja lapsi tässä sanotaan, sanot vaan, e elämä ei ole mitään tappaa tapaa vaan nuo. Ei se oikea sovellus, eikö niin? Eli kysymys on juuri siitä, että ne pitää soveltaa, mutta ne pitää soveltaa siinä Jumalan osoittamassa heng hengessä tai ajatuksessa. Sitten 7.14, enää kaksi kohtaa, niin mitäs, mitäs paljon kello on? Onks meillä, pidettäisikö me vielä taukoja, mitä se loppuu vai haluatteko, sitten, että mennään vielä loppuun? Sitten näitä on 23 kohtaa. Niin pidetään tauko joka tapauksessa. Ja niin, niin mennään nyt vielä ne kaksi kohtaa. Sillä me tiedämme, että juutalainen laki on hengellinen. Ymmärtäkää, tämä on aika mielenkiintoinen. Siis me ei ole ajateltu hyvin useinkaan, että mitä se tarkoittaa, että se on hengellinen. Se tarkoittaa juuri sitä, henki, sielu on juutalaisille sama asia. Eli sen tarkoitus on, että se toteuttaa Jumalan tahtoa, eikö niin? Ja Jumalan tahto on hyvää. Ei sitä lakia saa käyttää pahaan tai siihen, joka on Jumalan tahtoa selvästi vastaan, eikö niin? Mutta minä olen kapinannen lihallinen niin, että minut on myyty rikkomuksen synnin alaisuuteen. Ja sitten tällä kertaa tämä viimeinen kohta. 7.15. Sillä minä en tiedä, mikä minua johtaa harhaan tai vaivaan. Siis. Tämä on hyvin, siis kysymys on nyt siitä, että tämä synti liha johtaa meitä koko ajan harhaan. Jos me lähdetään niin sanotusti viihteelle, eli annetaan lihan viedä, niin se vie harhaan. Se on Paavalin idea. Mutta nyt jos te palaatte TV, niin viide virkistää, viide tekee sinut onnelliseksi. Eikö siellä ole tämmöisiä mainoksia? Ja jos te ajattelette sitä, että jos tämä elämä on vaan viidettä, niin voi tulla kyllä väsyä, eikö? Sitten yleensä tulee itku, kun uupuu, eikö niin? Viihty, viihteeseenkin voi uupua. Katsokaa nuorisoa, niin monet on ihan läpähtäneet. Aina vaan viihdettä pitäisi olla. Ja jos täällä ruvetaan viihdettä harrastamaan, niin te tiedätte, että jossain vaiheessa kaikki uupuu. vihteen esittäjätkin. Sillä se, mitä en tahtoisi tehdä uudistumien mieleni puolesta sieluni osalta, sitä minä teen ja sitä minä vihaan uudistuneen mieleni puolesta sieluni osalta, niin juuri sitä minä teen. Eli ajatelkaa sitä, että siis henki, sielu on, haluaa olla yhteydessä, on yhteydessä Jumalan kanssa. Meillä on yhteys sen kautta, mutta meidän liha on tässä välissä. Ja niin kauan kuin se liha saa vallan, niin me ollaan itsekkäitä ja me tehdään asioita, jotka ei ole Jumalan tahdon mukaisia. Eikö se näin ole? No niin, kiitoksia. Öö, joo, tuota niin, te ihan jo Milloin se? Tuota, niin.